Koneen ääressä istuminen on helppoa, mutta tämä liiketoiminta, se ei synny itsestään. Tarvitaan tahtoa ja eteenpäin vievää elinvoimaa. Joko sinä olet keksinyt itsellesi ja yhteisöllesi vedenpitävän liikeidean ja laittanut vauhtia sen toteuttamiseen. Monipuolisista liiketaidoista huolehtiminen lisää kestävyyttämme ja hyvinvointia. Näin jaksamme paremmin ja pysymme pinnalla pienten sukellustenkin jälkeen. Liike-elämän ei tarvitse olla kilpauintia, mutta tarvitsemme vauhtia liikkeisiimme. Hyvässä kunnossa pystymme reagoimaan ketterästi muutoksiin ja tekemään kepeällä jalalla liiketulosta yllättävissäkin tilanteissa. Huolehdithan sinäkin liikestrategiasi kuntoon ja innostat kumppanitkin mukaan hyvinvoinnin pariin. Liike-elämä vaatii ponnisteluja, mutta on se myös palkitsevaa. Vauhditetaan Keski-Suomen elinvoimaisuutta panostamalla yhteiseen liikkumiseen ja hyvinvointiin. Haastan meidät kaikki luomaan liiketoimintamalleja, jotka toimivat säässä kuin säässä.